Hyvää huomenta, apinat. Kello on 6:45. Mä oon nukkunut varmaan 3 tuntia. 4 päivää lähtöön. Ja kiitos kaikille tilaajille. Teitä on tällä hetkellä 29 kappaletta. Ja ai että jos me saatais tässä ennen matkaa 50 täyteen. Pyritään siihen. Aamuksi hetkeksi töihin ja sitten hakemaan salmiakit Helsingistä. Siinä olisi päivän ensimmäiset ohjelmat. Hirteenä kuin peipponen. No niin, nyt ollaan Helsingissä Lapinlahden kadulla, kun kävin hakemassa salmiakkia. Elikkä tän näköisiä mörköjä. Niin mulla on näitä muutama tässä. Pistetään ainakin yksi kaikkien seuraajien kesken jakoon. Nyt mun täytyy lähteä suunnistaa. Mä oon suunnistaa takas Järvenpäähän. Olen parkkeerannut täysin kielletylle mestalle. Niin lähdetään ennen parkkisakkoja. Ciao, Sesku. Huomenta uudestaan. Heräsin just päikkäreiltä. Ja lähden käymään painitreeneissä ensimmäistä kertaa. En tiedä mihin aikaan. Katsotaan miten kondis kestää. Mutta me saatiin nyt meidän painotuotteet. Sieltä näkyykin sitten myös meidän sponsseja ja vähän tukijoita ja sen semmoisia. Ja sitten ootas. Vähän mä tätä voin näyttää. Voimme näyttää tätä. Sitten tossa on tommonen ja toinen sivu täytyy jättää näyttämättä, koska siinä lukee mihin tää on osoitettu. Lukeeks tässä? Ei lue. Hyvä. Eli edelleen mä käyn meidän sponssit sit sillä firmat läpi, mutta tosta te näette, kenen takia ollaan reissussa muutaman päivän päästä. No niin. Tää on varmaan tämän päivän osalta. Mulla ei kyllä mitään dyynijyttyjä ole. Nyt lähden painiin ja mulla on sen puolesta semmonen sairas idea, että vuoden päästä olisi EM:t ja jos pääsis Sinivöisissä vaikka osallistuu EM-kisoihin. Mä menen nyt ekoihin treeneihin, että se voi olla, että se myös jää tähän, mutta katsotaan miltä tuntuu. Sitten ainakin himaa saunoa sen jälkeen relaamaan. Siinäpä varmasti kaikki. Nyt hyvä somentekijä pistäisi jonkun huukin tähän ja kysyisi jotain ja bla bla bla. Ei mulla oikeasti nyt vaan mitään sanottavaa, enkä mä oon hyvä somentekijä. Se meni siinä. Edelleen tykkäyksiä ja jakoja. Niin poispäin. Kiitoksia, että katsotte näitä. Nyt muutaman päivän päästä näkyy muitakin ihmisiä kuin minä ja muutakin maisemaa kuin vähän Järvenpäätä ja isoa kirkkoa. Näkyy törkeä isoa kirkkoa sitten. Hyvä. Ollaan kuulolla. Peace out.